Ja on paljon poissaoloja ja miten se pystyy soittoa. Ja se on sitten 3-0, kun siinä Niemi ei saa mitään valmista aikaa. Tänään on ollut Turpeeniemi aika pimenossa. Mitä keksii Pitsin Duu tästä? Hieno keskitys ja kukaapa mukaan kuin Christian Aisili. Yhdysvaltalaisyökkääjä painaa jälleen munkin uuniin. 5. ottelu jalkapallon ykkösessä ja verkkopöllyä jälleen kerran. 56. peliminuutti. PS Kemi siirtyy 0-1 johtoon ja maalintekijänä on Christian Aisili. Ja jos tänään olen kritisoinut David Pitsin Duuta, ranskalaispuolustaja, niin nyt tulee sitten oivallinen keskitys. Ja sieltä pystyy itsensä vapaaksi. Thank you.